No niin, päivää tosiaan. Nyt ollaan täällä Mierolan sillalla, tai tässä Mierolan sillan vieressä. Tässä menee tämmönen kunnon autotie. Meneekin tuosta päältä nyt sitten Pälkäneelle päin. Lähdetään heittelemään tuohon suuntaan. Tuolla menee tuo veneväylä ja siellä ilmeisesti syvenee aika kivasti, niin katsotaan, että jos sieltä sais kalaa. Tosiaan mulla on tässä nyt jigeä mukana ja mä ajattelin olla tänään aika melko myöhään, että tosiaan tarkoituksena niin jigeillä kalastaa ja mulla on Motonetista ostettuna muutama uusi Rapalan Crushiti jigilajitelma. Mulla on tämmösiä vihreä-valkoisia ja ruskeavihreitä. Näitä lähdetään testaamaan. Illemasta kun ymmärtyy, niin vaihdetaan vähän vaappua. Mulla on yksi tommonen vaappukin mukana, niin katsotaan tuleeko näillä kalaa. Viskataan tuo vaikka tuohon ja otetaan täältä hyvä heittolinia. Mitähän mulla nyt näyttää olevan? Onko tuo jotenkin vähän mutkalla tuolta päästä? No eipä juuri. Tosiaan se miten mä ite yleensä jikailen, niin mä heitän sen tuonne. Sitten mä katselen tosta siimasta, että milloin se menee tommoseksi lössöksi. Ja sitten kun se on lössö, niin mä kelaan muutaman kelauksen ja rinse and repeat. Sitten välillä mä teen tämmösiä hyppyjä ja mitä kaikkea muuta. Sitten välillä mä saatan kelata tälleen normaalistikin. Että en oikein tiedä mikä tässä on oikea tapa, mutta näin mä oon ite tottunut tekemään. Ja jos mä teen väärin, niin kommenteissa saa kyllä korjata sitten ja antaa vinkkejä vähän parempaan kelaustyyliin tai jigityyliin, jos tulee mieleen. Jaha, siellä oli jotain ihan... Mitä? Mikä sinä oot? Mikä ihme? Tuommoinen ruskia... Onks toi joku... Ui saakeli, melkein lensin tuon. Oliks tuo vähän niinkö joku kastemato? Mielenkiintoista. Ei mitään, heitetäänpä uutta sisään. Olisikohan tässä vaan parempi kivi mistä heitellä. Tosiaan niin mulla on noita jigejä aika kivasti nyt matkassa täällä ja mä oon nyt varautunut tähän jigailuun ja sitten kun ilta alkaa hämärtyä ja kuhat nousee vähän lähemmäs pintaa, niin mulla on sitten vaappuja vielä mukana mitä mä lähden heittelemään tonne. Mulla on semmosia 9 grammasia vaappuja. Näytän sitten tossa iltaa kohan, että minkälaisia ne on. Sitten mulla on ihan perinteisiä lottoja matkassa. Niitä varmaan nyt vähemmin käytän, että ihan puhtaasti tämmönen jigailureissu. Aha, siellä on ihan... Mites solmussa se on noin? Nyt se lähti. Tuliskohan sieltä? Mulla on tämmösiä 7 grammasia J-painoja, missä on myös koukku valmiina, aika reippaasti mukana. Mutta mä oon tässä miettinyt, että onko se näin, että 1 grammalle 1 gramma vastaa vähän niinku 1,5 metriä vettä. Elikkä onkohan mulla vähän niinku liian... Oho, katos. Että onkohan mulla vähän liian näitä painavia näitä päitä. Pitäisikö mulla ostaa pienempiä. Koukut mulla näissä taitaa olla sitä 1 kokoa, eli ei oo mitään isoimmasta päästä. Koitin vähän katsella netistä, niin tää on aika semmonen standardi, mitä tosi monella on, että pitäisi riittää ihan hyvin meikäläisen tarpeisiin. Mä en oo mitään hirveitä monstereita täältä ottamassa ylös, niin varmasti on ihan hyvä. Tosiaan mitään peruketta mulla tällä hetkellä ei oo tässä. Et mulla on ihan puhtaasti vaan pelkästään tuo jigi. Ja sit mulla on siinä tommonen pikakiinnitys. Elikkä näillä mennään. Elikkä jos tuohon nyt joku nappaa vähän isompi hampainen, vaikka just joku hauki, niin se on soronoo niin sanotusti tälle setille sitten. Mutta mä oon varautunut siihen. No niin, tämä on kunnon avaraluonto. Mitä? Onks tuo sanonut fisu? Oh. Sillä on oikein sillähän kunnon fisu suussa. Sinne meni. No joo, eipä nyt oikein toimittele tää vihreävalkoinen jigi, niin lähdetäänpä vaihtamaan pikkusen toisen näköistä. Onneksi mulla on tossa aika reippaasti noita matkassa, niin on väriä mistä valita. Katsotaanpas. Tosiaan niin voitais käydä samalla tää mun pakki läpi, mitä mulla on täällä tänään.
Eli mulla on ihan perus lottoa, sit mulla on yksi mepsi tuossa. Sitten mulla on näitä spinnerbaittereita, mutta näitä mä en ajatellut käyttää ollenkaan tänään. Sitten on pikalukituksia, yksi vaappu. Ja toisella puolella on sitten tää mun jigilajitelma, mitä mulla on täällä tänään mukana. Mulla on aika itse asiassa vähän näitä painoja tai näitä koukkuja tällä hetkellä. Mutta tässä on aika lailla meikäläisen kaikki jigit. Tässä on käytännössä pelkästään tätä Rapalan Crush-lajitelmaa, muutama tämmönen perus. Mikä tuo, onks tuo jakkimakupala? Mikä se on se? Pistetään tuolta noin, katsotaan sitten, josko se tällä värillä lähtisi se kala irtoamaan sieltä. Se meni kyllä todella huonosti, laitetaanpa uudestaan vielä. Tuolta noin. No niin, testataan tällä. Pistetään tää laatikkoon ja lähdetään testaamaan tällä toisella. Periaatteessa niin mulla olisi yksi peruke tässä matkassa, mutta kun mä en oikeastaan haukea halua nyt tänään, mä se ei ole mun se kohdekala, vaan mä keskityn nyt ihan puhtaasti kuhaan ja ahveneen, niin toki en mä tiedä tulisiko tästä hirveästi haukea. Tää on aika tämmönen kaisalaton paikka, niin en sen takia nyt lähde näillä spinnerbaittereillä ynnä muilla. Mun käsityksen mukaan niin niillä ei pitäisi tulla mitään ahventa eikä kuhaa, ehkä, kai. Mut sen verran pitää mainita, että mä en oo myöskään hirveästi niitä heitellyt ikinä. Et mä oon aina oikeastaan heitellyt joko lotolla tai jollain muilla tommosilla perinteisillä. Mulla on tuolla lajitelmassa vielä niitä punaisia ja vihreitäkin, mitä mä ostin viime reissulla ja mitä mä käytinkin siinä viime videolla. Joo, semmonen paatti. Tuo silta on 5,4 metriä pitkä ja tuo on kyllä aika korkea. Nätisti se siitä menee. Hopea linja. Silver Sky. On siellä ihmisiäkin nähtävästi. Aika hauska. On pikkusen kuin menee tuosta naftista. Justiin mahtuu. Aika hauska. On siellä ihmisiä. Tehdään semmonen temppu, että tehdään pieni huoltotauko ja lähdetään hakemaan eväitä pikkusen kaupasta ja tullaan sitten takaisin. Täällä nyt ei hirveästi porukkaa, tai käytännössä ei ollut yhtään ketään, niin päästään hyvin tuohon samalle spotille, missä äsken oltiin. Tuossa oli äsken yksi mies, joka sanoi, että ei ole tuntiin saanut tärppiäkään, niin kyllä mä uskon, että nyt on ihan hyvä väli käydä tässä välissä hakemassa vähän eväitä, niin sitten kun eväät kunnossa, niin sitten myös jaksaakin olla pitempään. Sitten kun se syönti alkaa. Mutta ei mitään pitemmittä puhetta, niin käydään hakemaan vähän eväitä ja tullaan sitten takaisin. Pistetään filmi jatkumaan sitten, kun ollaan takaisin täällä. No niin, kaupalla on käyty, niin otetaanpa pientä Ost-Est. Eli sieltä tarttu mukaan tämmönen smoothie, Berrylicious. Vadelmalimppari, sokerit on joku kuupin tämmönen perushalppis. 2 lihapasteijaa, hell yes, salmiakkisuklaa. Näillä pitäisi jaksaa tuonne 12 asti ainakin, tai no, katsoo nyt mihin jaksaa olla täällä, mutta ei mitään, lähdetään takaisin samoille spoteille, niin nähdään sieltä. No niin, nytpäs ollaan selvitty takaisin paikoille ja tosiaan nappasin tosta muutama koukunkin vielä matkaa, kun huomasin, että niitä oli aika vähän tuolla pakissa. Siis hetkinen, pitääpä ottaa ihan tällä puhelimella video, mutta siis onko tosi, että siis tämähän tulee moneen kertaan tämä hopealinjojen laiva tästä läpi. Tai laiva vai? No on se jokilaiva periaatteessa, kyllähän tuonne lääniä mahtuu, ihmisiä mahtuu. Niin joo, pistetään koukut tonne omalle paikalle ja muutama jiki tuosta noin ja tämä on itse asiassa aika hyvinkin tuossa. On hyvä. Kuinka usein tää hopealinja oikein menee tästä ohitte? Eiköhän se jossain repalla kääntymässä vai mitä ihmettä? No että, sinne meni. Pitäisikö ottaa jälkiruokaa? Suklaata. En mä tiedä, ei ehkä ihan vielä. Alkoi vähän sataamaan vettä, mutta onneksi tää silta menee tässä yläpuolella, niin saa olla vähän sateensuojassa. Äsken heittelin niin vähän niinku tuosta, niin mä en tiedä pitäisikö mun heittää nyt tosta noin, niin saa olla vähän sateensuojassa samalla.
Ei tarvitse kastua. A few moments later. No niin, tässä on kalastettu nyt semmonen aika lailla tunteroinen ja ei oo tullut tällä jigillä mitään. Mä oon nyt aika kärsivällisesti oikein venannut, että jos tällä nappais, mutta katsotaan tää toinen puoli tästä, että jos tästä tuli jotain fisua. Oho, tässä aika hyvä. Nyt mä oon vielä aika suojassa. Siis mikä hemmetti, siis onko tässä niinku jotain kastematoa? Siis mitä nuo on? Taas tuli tommonen mato. Eikä tässä nyt mitään ilmatoja oo. Vai onko? Jos mä vaikka tohon pääsisin vähän... No olipa kyllä aivan paska penkki. Mä en kyllä tuohon nyt on menossa. On kyllä kivan näköistä. Mutta missä ne isot kalat lymyää? Onko ne jossain tuolla piilossa? Heräkkää nyt saakeli, mä oon tullut tänne teitä varten. Onks tää ottanut joku osumaa? No ei kyllä näytä olevan ottanut. No joo, katsotaanpas, että mitäs me sitten laitettaisiin. Laitetaan sinne suoraan tän vaapun. Mä katson, että miten tää lähtee pelittämään. Mulla on tosiaan tän näköinen. En tiedä yhtään miten syvällä tää ui. En tiedä yhtään miten tätä saapi säädettyä. Mutta kyllä mä uskon, että tää ei ihan pohjaa myöden taida mennä tuolla. Lähdetään tällä testailemaan vaappuja. Lentää kyllä nätisti. Tosi nätisti. Vähän kuumottaa, että se kairaa tuolta pohjaa ja jääpiste sinne kiinni. Se ei ole todellakaan semmonen tarkoitus, mitä mä yritän. Nyt tästä vähän keskemmällä. Makia. Tähän tää maksaa. Taas on kuin 10 reilu. Joo. Solomus. Joo, eipä nyt oikein tuu kalaa, mutta eipä se haittaa. Otetaan vähän smoothieta ja katsotaan hetken päästä, jos tulisi jotain. Mä pidän tämmöstä pientä huoltotaukoa niin sanotusti tällä hetkellä. Ja tuli vähän istumaan, ei jaksa nää seistä tuolla. Siellä joku lintu vielä jaksaa kalastaa. Tulisi suojaa. Tarvisi kastua tuolla. Mut joo, tosiaan mä tässä vielä, kello on nyt semmonen ehkä about 10. Kohta lahettelee ihan kunnolla vaappua ja sitten nakkelee sitä hetken aikaa ja sitten jos ei tuu mitään, niin sitten ei tuu mitään. Kävin muuten tossa ihan kalassa aivan niinku miten mä kotan selittää? Kävin tossa myös kalassa tommosella suppilauvalla tässä viikko sitten about. Ostin suppilauvan kun ajattelin, että sillä voisi olla hauska kalastaa, jos semmonen monikäyttöinen. Ja kävin sillä tosiaan sitten kalassa ja sainkin sillä yhden hauen ja toisenkin. Ja taisinko mä ahvenenkin saajan, niin mä voisin laittaa siitä hauesta vaikka klippiä tähän. Nyt on iso. Oho! Siitä. Oho. Aivan limaassa koko suppilauta nyt. Ihan soppelin kokonaan. Joo, tosiaan semmonen hauki se oli ja mitähän se olisi ollut 1,5-2 kiloa about-terallaan ja oli siis suppilauta aivan limaassa ton jälkeen, siis ihan nikko todella limaassa ja eipä se siinä. Oli kyllähän hauskaa puuhastelua. Pitääpä katsoa, että se jos tulee vielä vähän lämpimämpiä kelejä, niin lähtisi sitten vielä testailemaan. Siellä kaleita pomppia kutsuu, että tuohon kalastaa. Vähän säikähin tuossa äsken, kuului hirveä pyräys. Mä ajattelin, mikä helkkari se siellä, mutta tommosia aivan pieniä sorsia. Tehdäänpä semmonen temppu, että vaihdetaan pikkusen paikkaa tuonne. Mennään tonne missä on... Oho, tää oli vähän likainen. Mennään tuonne missä nuo veneet on tuolla ja
Heitellään siitä hetki. Tästä nyt ei tullut oikein mitään. Sääli. Tai siis ei tullut mitään, kun eihän me saatu mitään. Mutta aivan peilipyyntejä olisi kyllä niin kalastajan markkinat tässä, mutta jos ei tuu, niin silloin ei tuu. Vaihdettaas tuosta tommonen. Jospa tuolla tulisi vähän jikiä. Jikihomma. Kato. Onko siellä? Eikä. Se oli kyllä varmaan pohjassa kiinni. Siitä lähtee aivan siitä tuosta veneenlaiturin vierestä. Mutta on niin pientä. Mikäs se sieltä tuli? Onko siellä niinku... Eikö jaa, mulla on tossa kato jollakin jäänyt lähtikö se? Joo, lähti. Siellä oli jäänyt tuo siima tuo. Mä mietin, että mikä ihme. Ajattelin koko ajan, että nyt siellä on joku kala, mutta eipä ollut. Heitetään vähän... Eiku hetki, mihinkä sitä heittäis? Ainakin tonne samaan paikkaan. Jes, nyt on kala. Mä oon vaan tällä hemmetin ponttoonin päällä. Kato, kuha! Jes! Tää on kyllä niin tyhmän näköistä. Ja sitten mä tarvin... Äläpä mene sinne alas. No ihan se. Kyllä mä saan sut nostettua sieltä. No niin, perhana. Eiköhän se ensimmäinen kuha täällä Hämeessä. Vähänkö siistiä? Jes. Mistä sä oot vetänyt sen? Tietysti tuolla niin syvällä kun pystyy olla. Missä on pihit? Missä on pihit? Täällä on pihit, täällä on pihit. Yes! Yes! Oikeesti yes! Siis... Yes! Ensimmäinen kuva. Pakko ottaa kuvaa tästä vielä. No niin, pistetäänpä ukko takaisin kasvaa. Sinne läks. Yes! Ihan mahtavaa. Kirun nättiä settiä. Heti tuli hyvä fiilis. Mutta ei siihen mennytkään kuin semmonen... Että jos kello on nyt vähän yli 10, niin... Mä lähdin 7 kalaan, niin 3 tuntia reilu. Oli se arvosta. Vaikka olikin alamittainen ja kaikkea, mutta ei haittaa yhtään.